No niin, nyt. Juu, tervehdys. Tässä olisi nyt sitten loppiainen. Aivan ihana viikonloppu. Tässä on nimittäin saatu viettää peräti 3 vapaapäivää. Näin niin kuin kahden lomaviikon ja niiden välissä olevan parin työpäivän jälkeen, niin on tää nyt ihan kivaa. Hei ja tässä tulee ihan spesiaali aihekin tälle päivälle, nimittäin tämmönen tarkkuuslaskelma ja tarkkuus muutenkin. Lähdetään tähän tarkkuusasiaan nyt sillä tavalla, että mähän törmäsin tuolla internetin maailmassa 2 oikein hauskaan juttuun samalta kanavalta. Toinen oli tämmönen, missä siis opettaja oli aivan turhaan rankaisut oppilasta. Se oli siis yksinkertainen laskutoimitus, kuinka paljon on 5 kertaa 3. No, oppilas oli vastannut, että se on 15, niin kuin se onkin, mutta sitten perusteluna hän oli käyttänyt 5 plus 5 plus 5 ja opettaja oli sitten merkinnyt siitä miinuspisteitä, koska hänen mielestään tämä olisi pitänyt laskea 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. Ja aivan sama lopputulos. No näitä on ainakin ennenkin ollut näitä, että laskettu oikein, mutta väärällä tavalla. Ihan uskomatonta. Siis lopputulos on joka tapauksessa sama. Ja itse olisin aivan yhtä nopeasti laskenut, että 5 plus 5 plus 5 on 15. Tää on tämmönen tarkkuuslaskentasysteemi, eli toista numeroa pitää laskea tietyn verran, että silloin sulla tulee sama tulos. On tässä tietysti hyvä olla tarkkakin, mutta ehkä tässä matematiikka-asiassa tämä nyt meni pikkusen yli. Toinen ihan vastaavanlainen laskutoimitus, jonka huomasin, oli tämmönen, että oli eli pöydänjalkapuu. Eli oppilas sahannut sen 2, siihen kului aikaa 10 minuuttia. Ja kysymys kuului, kun se jakoi sen 2 palaseen 10 minuutissa, niin kuinka kauan aikaa kuluu siihen, että oppilas saisi sen 3 osaan. Ja oppilas oli sitten tehnyt laskutoimituksen ja vastannut siihen, että aikaa kuluu 20 minuuttia ja opettaja oli merkinnyt sen väärin. Ja vähän samalla tavalla sitten todistellut, että kun 2 palan sahaminen kesti 10 minuuttia, niin 3 palan sahaminen kestää 15 minuuttia. No, tää oli ehkä enemmän humoristinen juttu, mutta siis sama juttuhan se tämäkin on, että kumpikin oli käytännössä ihan oikeassa tässä. Mutta yksi sahaushan tekee 2 palaa ja 2 sahausta tekee 3 palaa. Ja tällä tavan ajatellut, että yhden palan sahaaminen kestää 80 minuuttia. Totta kai siinä 2 palan sahaamiseen kuluu aikaa 20 minuuttia, mikä on siis aivan oikea vastaus. Mutta toisaalta totta on sekin, että jos 2 palasta saa aikaan 10 minuutissa, niin tällä logiikalla 3 palan sahaamiseen kuluu aikaa 15 minuuttia. Näin menee, että ensimmäinen on 0. Seuraava tekee sen 1, sitä seuraava tekee 2, ja tällä tavalla tää menee. Juu, no niin. Hei, puhutaanpas ihan pieni hetki musiikillisesta tarkkuudesta. Se on erittäin tärkeä asia. Tiedätkö, sä voit ottaa johonkin lauluun semmoisen hauskan lisäsoinnin, jossa on sitten harmonisesti sopivia ylimääräisiä ääniä. Voi olla 4, 6 tai 9 esimerkiksi. Hyvin tavallisia. Voit pistää jopa 2 tällaista ylimääräistä ääntä ja tehdä semmoisen hauskan vitossoinnun. Mutta tiedätkö sitten, kun sä menet ottamaan sinne jonkun 8 plussan tai joku semmonen sointu, mikä ei soi millään tavalla siihen, niin se koko kappale raiskaantuu ihan saman tien. Siis sitä ei vaan pysty kuuntelemaan. Sitten tulee ihan hirveä, jos sinne tulee joku yksikin väärä sointu mukaan tai sävel. Tässäkin on poikkeus olemassa, nimittäin säveltäjä voi tehdä kyllä kappaleen, johon se ihan tarkoituksella laittaa semmosia hyvinkin riitasointuja sekaan. Itselläkin on pari semmoista olemassa ja ne on oikeesti ihan hauskoja, kun ne on ihan sitä varten tehtyjä. Mutta jos voi, hyvä luoja, jos sä menet laittamaan jonkun ylimääräisen asiaan kuulumattoman sävelen johonkin sointuun kesken hienon kappaleen, se on kyllä ihan saman tien pilalla. Saman tien. No, harjoituspuolella tää ei niinkään haittaa, mutta sitten jos oot esiintymässä, niin sitten huomaat, että kyllä tämä tarkkuus ja keskittyminen on musiikissakin valttia. Niin kuin se on kyllä kaikessa muussakin. Kannattaa tehdä sekin, tietäen mitä tekee. Tiesittekö, kun Raamatussa tämä profeetta Hesekiel kertoi siitä jumalallisesta mitasta, kun enkeli piti kädessään mittakeppiä. Ja se oli siis 6 Jumalan mittaa ja 7 ihmisen mittaa.
teksti kertoo, että se oli yksi ja sama mittakappale. Hän aivan samalla kepillä mittasi tämän, että niin kun, siinä meillä onkin hyvä vihje, että ajaton on kohdannut ajallisen ja rajaton rajallisen ja iankaikkinen katoavaisuuden ja jumaluus ihmisen tasan yhden ainoan kerran. Se on se yksi ja sama persona, yksi ja sama keppi, joka on ollut aina ja tulee aina olemaan. Tää ei meillä muuta vaihtoehtoa tuon puoleisen kohtaamiseen ei oikein ole ja ikuisen elämään. Jotsotaas kaa. Juu, Koskela Blue Cheese Hautamäki isälle. Kyllä. Hei niin tiedättekö mikä on aivan erityinen sisäisen tarkkuuden mittari, ainakin meikäläisellä, mitä ei pysty huijaamaan sitten niin kuin yhtään. Olen tästä maininnut monta kertaa, mutta se on toi kahvimittari, että meikäläinen kun juo herkullista kahvia, niin sitä saattaa mennä paljonkin. Mutta sillä kertaa kun se tulee se niin sanottu kiintiö täyteen, niin ei mene sama kuppi loppuun asti. Tai saa sen väkisin juotua, mutta kyllä se on joka kerta aiheuttaa värinöitä ja mä en vaan pysty. Et kahvinjuonti on semmoinen asia, missä tulee ehdottomasti toi niin sanottu seinä vastaan. Ja toinen juttu, missä tulee tosi yllättävästi ja äkillisesti seinä, niin nykyisin se on myöskin toi rasva. Eli jos on kovinkin energia- ja rasvapitoista ruokaa, niin se kerta kaikkiaan sit kun se menee yli, niin sit se menee yli ja sit on tosi huono olo sen jälkeen. Se on vielä kaiken lisäksi semmonen pitkään sisällä elimistössä todella huono olo. Toinen asia on, mistä minä aivan erityisesti pidän, niin se on toi, kun menee kuvauksiin. Tämä varjoaine suolaliuos, kun pistetään tuonne elimistöön, niin se aiheuttaa yökköreaktiot melkein joka ikinen kerta. Se on kyllä elimistöön kuulumatonta, joten ymmärretään tämä, mutta näillä ei pysty itseensä huijaamaan, ei mitenkään. Toivoisin aina, kun painoakin on kertynyt vähän enemmän kuin olisi tarvis, niin saisi tulla sokeriin ja suolaan ja vähän kaikkeen muunkin tämmöiset samanlaiset kiintiöt, että sitten kun se tulee täyteen, niin tulee täyteen. Ja oppia siinä sitten jo varautumaan siihen, että nyt alkaa olla täysi. Ja hyvä niin. No niin, jatketaanpa sitten. Tässä oli äsken kaiken maailman keskeytyksiä. Niin tiesittekö muuten sellaisen ihanan joulufaktan, että jouluhan on, miten nyt lasketaan loppiaisen asti, kun nyt loppiainen on, niin 13 päivää, 1 viikko ja 6 päivää. Ja kuitenkin tämä on äärimmäisen helposti, melkein puolet meidän ajastamme muuten, niin ripoteltu peräti 3 viikolle. Yhtä lailla hauska fakta, joululoman pituus saattaa vaihdella 7 päivästä peräti 15 päivään nimenomaan samasta syystä. Riippuu vähän miten ne viikonloput asuu kahilla ja tänä vuonnahan se oli aika ideaalinen. Toinen hauska jouluinen fakta on se, että sanotaan, että se on valon juhla keskellä vuoden pimeintä aikaa. No höpö. Suomessahan tämä talvipäivän seisous on 21. joulukuuta, mikä tarkoittaa sitä, että jo jouluaattona päivä on pidentynyt vähintään 15 minuuttia. Saattaa olla, että joulupäivänä on jo 20 minuuttia, lähemmäksi puolta tuntia pidempi päivä, mikä talvipäivän seisauksena. Just saying, että ei se ihan näin mene. Ja nyt kun on muuten loppiainen, niin meillähän on päivä pidentynyt yli tunnin. Wow! Siis me olemme aika kirkkaasti ja kovaa vauhtia menossa muuten valoa päin ja kyllä se tässä tuntuu. Nämä joulun välipäivät on aika ihania ja ihmeellisiä, koska siinä jatketaan sitä joulun viettoa ja chillataan. Yleensä harvoin on töitä ja jos työtä onkin, niin se on semmoista rennompaa silloin. Ja seuraava juhla on tulossa, eli uusi vuosi siinä aivan kulman takana ja tämmöinen erittäin mielenkiintoinen aika. Siinä vanha ja uusi kohtaavat ihan käytännön tasolla ainutlaatuisesti. Toinen fakta on se, että eipä taida meidän kalenterista mistään muista kohtaa löytyä 2 juhlapäivää, jotka ovat niin lähekkäin kuin joulu ja uusi vuosi. Nyt on tämä aika mielenkiintoista ja semmoinenkin fakta vielä, että jatketaan tällä jouluteemalla, kun meidän Herramme Jeesus on syntynyt ja tullut ihmiseksi, niin on teorioita, jonka mukaan Jeesus olisi syntynyt syys-lokakuussa. Ja yhtä lailla on sijoitettu sinne kevääseen. Eikä muuten mene kauas, mutta oikein nykyaikainen juutalainen kalenteri, jossa siis on pikkusta vajaa 5900 vuotta eletty. Ja sitten kun tulee 6000 täyteen, niin pitäisi olla iso bang tai jotain muuta isoa tapahtua universaalisti. No, sinne on vielä aikaa, mutta kuitenkin tämä juutalaisten kalenterihan on tätä nykyään niin kuin aina se uusi vuosi osuu sinne syyskuulle. Se heilahtelee vähän niin kuin muslimien Ramadan, että se ei ole saman 2 vuotta peräkkäin, mutta sinne se osuu ja Raamatun aikoihin niin ensimmäinen kuukausi oli meidän laskutapamme mukaan huhtikuu.
Et kyllä se aika hyvin heilahtelee. Ei menisi matematiikan opettajille läpi nämä tämmöiset. Mutta sitten tämä kaikkein tärkein asia, eli pääsiäinen. Herramme Jeesus Kristus ristiinnaulittiin. Hän oli haudassa, niin kuin Raamattu antaa ymmärtää, 3 päivää ja 3 yötä. No tämähän on juutalainen laskutapa. Tämäkin vuorokausi on jaettu 2, eli päivään ja yöhön. Aamu 6 ilta 6, ilta 6 aamu 6. Ja aika, minkä Jeesus oli siis haudassa, niin sehän on meikäläisettäin laskettuna noin 36 tuntia, kutakuinkin 1,5 vuorokautta. Ja tätä ei ole saatu ainoastaan haarukoitua 3 vuorokaudelle, vaan peräti 4 vuorokautta, koska meillä on toinenkin pääsiäispäivä. Joten näin ollen 1,5 vuorokautta on saatu haarukoitua 4 vuorokauteen. Ihan hauskoja yksityiskohtia näin laskennallisesti. Sittenhän on tämä meikäläisen pääpointti tähän lopuksi, eli ajatellaanpa joku luku, otetaan luku x ja sitten vähennetään se 1, kerrotaan se luvulla x plus 1, eli 1 enempi. Ja mehän saamme siitä x toiseen miinus 1, eikö se olekin näin? Eli esimerkiksi 6 kertaa 6 on 36, mutta 5 kertaa 7 on 35. 7 kertaa 7 on 49 ja 6 kertaa 8 on 48. Ja tällä tavallahan tämä menee. Se toimii. Ja sitten me otamme toisen potenssin siihen, niin kuin tämä -2 ja +2, niin 6 kertaa 6 on 36, mutta 4 kertaa 8 on 32. 7 kertaa 7 on 49, mutta 5 kertaa 9 on 45. Ja näin huomataan, että meillä onkin sitten se erotus peräti 4. Ja jos me laskemme sitten 3 mukaan, eli tässä 6 esimerkissä oli se 3 kertaa 9, se on 27, huomataan, että tulee jo 9. Ja tästä voimmekin sitten päätellä seuraavaksi -4 kertaa +4, niin siitä tulee jo 16. Ja -5 kertaa +5 on 25. Ja näin yhtäkkiä me tajutaan, että siellähän mennään 1 toiseen, 2 toiseen, 3 toiseen, 4 toiseen. Tällä tavalla se toisessa potenssissa niin kuin kasvaa. Ja totta on sekin, että -3 + 3 kerrottuna keskenään, niin se on se 9. Eli homma täsmää, tai siis -9 erityisesti vielä. Näin tulemme siihenkin matemaattiseen faktaan, että miinukset on plussia vahvempia tämmöisissä kertomisissa. Ja missä kohtaa se menee se matematiikan opettajalle se hyväksytty raja? Jos niin kuin joku vaan sanoo noin, että 36 miinus 35 on 1 piste. Tai 35 miinus 36 on -1, että ollaan vielä oikein päin. Tai 32 miinus 36 on -4, koska sekin on totta, niin tuleeko, että olet oikein laskenut väärällä tavalla vai miten tämä menee? Shall we count down? Näitä on ihan kiva mietiskellä. Sintä jos me lähdetään vielä ylöspäin menemme tästä, eli ruvetaan potensseissa laskemaan näitä, niin kun luku kerrotaan itsellään, niin se eksponentti kasvaa 1, ja sitten jos se jaetaan itsellään, niin silloin se eksponentti pienenee 1. Menee sillä lailla, että siellä ei ole enää niin suurta merkitystä sillä, että se on sama tulos sen mukaan, miten monta kertaa lukua kasvatetaan ja vähennetään. Mutta joo, tämmöisiä tarkkuusjuttuja. Kukaapa selittäisi seuraavan asian, kun ruvetaan siivoamaan huonetta, niin mistä se johtuu, että mitä enemmän sitä siivoaa, niin sitä enemmän näkyy likaa. Tämä on näitä niin sanottuja paradokseja, mutta se homma, jos mikä opettaa tarkkuuslaskentaa, koska siinä saattaa hyvinkin usein käydä niin, että 5 minuutin putsaamisesta tuleekin yhtäkkiä 2-3 tunnin juttu, ja vieläkin lisää olisi tehtävää. Ja meikäläisen tapauksessa niin melkein kaikki huoneet ja tavarat vaatii paikan vaihtamista, että saa oikeasti puhdasta. Enkä taida olla ainut. No joo, tämmöisiä hauskoja, mukavia pohdiskeluja tähän. Päästiin tämmöiseen rakkaaseen aiheeseen kuin matematiikkaan kiinni, mutta vähän toisella näkökulmalla, että on se ihan tässä elämässäkin nyt perusteltua. Vois melkein kysyä senkin, että kuinka vanha on vanha, jos 80-kin kokee itsensä nuoreksi ja selkä suortuu, kun tulee joulu. Ja muutenkin uskon ytimessä ollessa, niin riisutaan lapsen päältä aikuinen ja uskalletaan elää, niin tulemme kertaheitolla jälleen terveiksi. Ainakin sisäisesti, ja kyllä se rupeaa ulospäin näkymään. No juu, hei. Hyvää loppiaisen jatkoa, hyvää tammikuun jatkoa, hyvää loppuvuotta ja juostaan kohti valoa yhdessä. Moikka kaikille!